Poikka. Tällä viikolla on kauhisteltu sitä, että Joonas Turunen siirtyy politiikan puolelta yksityiseen yritystoimintaan. Minäkin kauhistelen, mutta ihan eri syystä kuin nämä kauhistelijat. Minun mielestäni kauheata on se, että me menetämme niin lahjakkaan pätevän ja kyvykkään kaverin kuin Joonas Turunen politiikan ytimestä muille markkinoille. Ja kun samaan aikaan vielä Olli-Pekka Heinonen siirtyy opetushallituksen johtoon, niin totta kai se on meille menetys. Mutta mitä tähän kauhisteluun tulee? Siis kaikki muut paitsi Mikael Junger kauhistelee sitä, että kauheita siirtyy bisneksen puolelle. No, mun mielestä se on aivan luonnollista, että ihmiset siirtyy työelämässä eteenpäin. Ja mitä tulee salaisuuksiin? Niin ensinnäkin jo nykyinen rikoslaki lähtee siitä, että jos viet salaisuuksia mennessäsi ja paljastat, se on rikos. Toiseksi, ei tässä sotessa ole sellaisia salaisuuksia, joista nyt sitten puhutaan. Ja kiitos. Ja, ja tota. Näin ollen, niin sitten sanotaan, että ei niin, mutta kun sillä on niitä verkostoja ja sellaista hiljaista tietoa ja kokemusta ja osaamista, ja nyt se hyödyttää se uutta työnantajaa. No totta kai hyödyntää. Sitä vartenhan miehet rekrytoidaan ja naiset töihin, että niillä on sitä osaamista ja niillä on sitä kokemusta ja niillä on niitä verkostoja ja kontakteja, joista uusi työnantaja tietysti hyötyy. Tämä on maailman luonnollisin asia. Totta kai. No, sit sanotaan, että joo, joo, mutta joku karenssi pitää tulla, että semmoista tietoa ja osaamista ei saisi siirtyä. No, hyvä on. Jos tehdään joku karenssi, niin mitenköhän pitkä sen karenssi pitäisi olla, jotta se jäähtyisi, se tieto, se kokemus, se osaaminen, minkä hän on saanut meidän ministeriryhmän avustajana. No, varmaan pitäisi olla vähintään vaalikauden neljän vuoden mittainen karenssi. Ei ainakaan se vuosi, mistä nyt on puhuttu, riitä mihinkään. No hyvä on, jos me säädetään sitten korkealle virkamille erityisavustajille ja muille neljän vuoden mittainen karenssi, niin tietystikään me ei voida sanoa nuorelle perheelliselle ihmiselle, että sä et saa mennä töihin, vaan siltä ajalta pitää maksaa palkka. No senkö sitten veronmaksajat hyväksy, että joku jonas Turunen niin neljä vuotta tekee väitöskirjaa esimerkiksi ja saa siitä palkkaa veromakseen rahoista, jotta hän ei vei sellaista hiljaista tietoa ja osaamista ja kokemusta mukana? Aivan höpö höpö homma. Sitten sanotaan, että niin, niin, mutta kun tässä on sote. No ensinnäkin. Sotessa me ajamme sitä valinnanvapautta juuri sen takia, että palvelujen saatavuus ja laatu potilaan kannalta voidaan taata. Jos siinä samalla myös veronmaksaja hyötyy sillä tavoin, että käytetään markkinoita hyväksemme, niin sehän on hyvä juttu. Ja jos sanoo, että nämä yksityiset palveluntuottajat tekee sillä yritystoimintaa, joo, se voi olla yritystoimintaa ja menestyksekästä, jos ne pärjää siinä valinnanvapaudessa, eli ne pystyy sille potilaalle tarjoamaan jotain sellaista, jota kilpailevat yritykset ei pysty tarjoamaan. Sehän on hyvä asia, jos ne pystyy toimimaan sillä tavoin, että se on veronmaksajan etu, se on potilaan etu, se on silloin kaikkien etu. Tällaista tällä kertaa. Ei muuta. Moi. Ei häftä. Tänne